Hyvää päivää, muruseni! Taas uusi video pukkaa tälle katsostavaksi. Tänne jos jossakin vaiheessa, kun tässä jaksaa ja viitsi, niin menen vähän puhisemaan sisältä lagunaa. Lagunaa. Mitäs teille kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää. Tässä on juotu aamukahvit ja otettu antapusia. Nyt sitten katso vähän telkkaria huillaisi. Tiskasin tuossa aamutuimman ihan. Laitun liikkaamaan yhden purkin. Sitten vielä nuo loppuastiat laittaa liikkaamaan. Ja joo! Viimeistään huomenna lämpin nastat poikkeen renkaista. Sitten sopii ajella taas niillä renkailla. Siitä tullut videota sitten teille katsostavaksi. Jos pitää joisi yhden kupin kahvia. Ja pitää tähän maata ja ottaa tällaisen purkkiin. Huudella kunnolla ja tehdään. Tehdään. Joo, eiköhän tämä video tässä. Minä kuvailen päivän mittaan uusia videoita ja uusia videoita katsottavaksi teille. Ja toivotan oikein mukavaa päivän jatkoa. Moikka!